Jani Kautto, Ska alumni kaadettu, 6-3 loppulukemat, sun mietteet pelistä? Ei, ihan hauska aamureeni tähän, että oli kiva pelaa ja tuli paljon tilanteita molempiin päähän. Ei ihan hauskaa meininki. No, sä oot ollut Kiekko-Vantaan alumnien mukana nyt tässä näin, minkälainen porukka siellä on kasassa ja kuinka hyvät jutut pukukopissa? Ei mitään, hieno porukka ja hauskaa ollut kyllä tuossa aina perjantaisin ollaan oltu jäällä. Ja viime kauden loppu oli vielä se yksi turnaus, siihen oli niiden mukana. Niin, ei, hyviä jätkiä paljon ja hauskaa ollut. No mitä Nakki Kauton arkeen tällä hetkellä kuuluu? Kiekko-Vantaan ajunnojen maalivahtivalmentajana muun muassa toimit. Joo, siellä iltaisin menee 3 kertaa viikossa ja sitten töitä. Töitähän tuossa pitää tietysti tehdä, että saa ruokaa pöytään. Että kyllä se aika kiireistä on ollut. Tuntuu, että kiireisempää kuin ura-aikana. Että ihan oikea päätös on ollut. No vielä tuntuu kuitenkin koppi tarttua. No vielähän se tarttuu. Ei nyt kauan ole pelaamatta ollut, mutta kyllä tässä vähän kondis on laskenut, mutta ihan hyvin se koppi tarttuu kumminkin. Lohin legenda Petri Pitkäjärvi, voitto Ska-alumnista, miltä nyt tuntuu? No erittäin hyvältä. Hei. Viimeksi pelannut muutama vuosi sitten kamat päällä ja pääs loistavien kundien kanssa pelaamaan, niin mikäs tämä siistimpää? Aloittaa viikonloppu. No, taidot ei ollut ainakaan mihinkään kadonnut. Kaksi maalia sieltä tuli. No niin, kyllähän maalintekijä aina maalin löytää, että Hakkikselle terveisiä. Ja mutta kyllä ekaira oli vaikeaa, että ei ole kama tullut vuoteen päällä, niin tuntui vähän vaikealta. Mutta pikkuhiljaa kun lämpeni, niin ihan hauska, tosi hauska. No nyt kun olet tuossa Kiekko-Vantaan alumnien mukana, niin millainen porukka siellä on kasassa ja kuinka hyviä koppijuttuja siellä kuulee? Koppijututhan ei ole muuttunut mihinkään vuosien saatossa. Sama tarina, mutta pitkästä aikaa tosi hauska olla koppi. Nämä on hienoja tapahtumia, mä tykkään kyllä tulla, että jos vaan duunista ja muuten pääsee. Niin. No millainen peli tänään oli kaiken kaikkiaan? Siellä oli toisellakin puolella kokeneet hyviä pelimiehiä. Vauhtia ainakin tuntuu olevan tähän perjantaiaan. No joo, että mulla on vähän ollut vaikea aina näissä peleissä, niin sanotusti tämmöisissä ystävyyspeleissä, että mikä se on se linja, miten pelataan, mutta kyllä se sitten löytyy siellä. Että kyllä siellä oli kovia pelimiehiä, että kädet kävi ja suukin välillä näköjään.